Worksin toimintafilosofia on toimia ketterästi, tehdä suunnittelutyö asiakkaiden luona, läheisessä yhteistyössä asiakkaiden kanssa ja lisätä nopeutta ja poistaa epävarmuutta sit koko suunnitteluprosessista. On todella mukava muuttaa, silloin saa aina tyhjentää pöydän ja tavallaan vähän niin kuin aloittaa alusta ja tuntuu sielussakin vähän kevyemmältä. Mikonkatu oli oikein hieno paikka olla. Se on tietysti keskellä kaupunkia, siinä on syke, kinopalatsi ja kaikki. Näkee paljon erilaisia ihmisiä ja muuta sellaista. Sinänsä siinä ei ollut mitään vikaa, meidän mielestä on vaan hauskaa myös välillä saada vähän vaihtelua. Ulkoinen vaihtelu piristää myös sisäisesti. Roban fiilikset. Roba on taas vähän toisenlainen paikka kantakaupungissa. Tässä on hirveästi kivoja lounaspaikkoja. Odotamme kovasti kaikkien näiden testaamista. Osa meistä on tehnyt jo vähän testejäkin tai listoja siitä, että minkälaisia lounaspaikkoja tästä lähiseudut löytyy. Ja oikein iloisilla fiiliksillä odotetaan tätä. No, Works on 5 vuoden kuluttua varmaankin toivottavasti jonkun verran suurempi suunnittelutoimisto. Yhä edelleen toimii samalla tavalla ketterästi asiakkaiden luona, läheisessä yhteistyössä asiakkaiden kanssa, mutta toivottavasti tiimejä on paljon enemmän ja toivottavasti myös yhteistyö Spondan kanssa jatkuu.